No niin, mä oon Jaakko Rantala ja Opintokeskus Kansalaisfoorumista. Ja ollaan oltu mukana kahdessakin aktiivihankkeen alahankkeessa ja pidempään tässä avohankkeessa. Ja siinä on meidän kaksi semmoista tulokulmaa ollut Second Life tämmöisenä virtuaalisena oppimisympäristönä ja sitten toinen on ollut tämmöinen netti-innostamisen ajatus, josta mä ajattelin muutaman sanan sanoa. Eli toimitaan kansalaisjärjestökontekstissa ja meidän ideaan tuli sitten tämmöinen tosiaan netti-innostaminen tai nettifasilitointi, jossa me haluttiin yhdistää sosiaalisen median mahdollistamia asioita tämän sosiokulttuurisen innostamisen viitekehykseen ja lisäksi vielä konkreettisiin ongelmanratkaisutilanteisiin tai haasteisiin. Ja lähinnä omista jäsenjärjestöistä löytyi sitten meille opiskelijoita verkossa tapahtumaan 6 jakson, 2 tunnin oppijakson, jossa me käytiin toisaalta läpi näitä erilaisia sosiaalisen median välineitä, yhteiskirjoittamista, skypetystä, GoToMeetingiä ja näin edelleen, mutta se meidän iso ajatus oli siinä sitten, että se ei olisi aivan välinekeskeistä, vaan tuotiin siihen tämä sosiokulttuurisen innostamisen erilaiset elementit, kuten havahtuminen ympäristön haasteille ja dialogisuus ja osallistavuus ja niin edelleen. Ja lisäksi sitten vielä otettiin joku ihan konkreettinen hanke siellä kussakin jäsenjärjestössä sitten kehittämisen kohteeksi. Helpostihan se sitten painottuu siihen välineisiin, koska on ihmisiä, joille se ei ole tuttua vielä, mutta että me kumminkin vietiin koko ajan näitä 3 teemaa rinnakkain ja koitettiin löytää siihen semmoinen mahdollisimman käytännönläheinen ja sopivan rytminen eteneminen sillä tavalla, että jos joku, jolla on pikkusen hiiripelkoa tai näin edelleen, niin keksittiin tämmöinen paniikkinappula sitten, että sitä sai pysäyttää, jolloin pysäytettiin se prosessi ja pelattiin uudestaan ja kerrattiin moneen kertaan sitten nämä erilaiset sosiaalisen median välineet. Ja käytiin tämä 2 kertaa läpi nyt sitten viime vuoden aikana ja siitä tykättiin. Se oli monelle semmoiselle, jolla oli sitä hiiripelkoa, niin se oli semmoinen niin onnistumisen elämys ja meille se oli onnistumisen elämys siinä mielessä, että koettiin, että pystyttiin tuomaan jotain muutakin kuin vain ne välineet, eli se sisältö siihen mukaan sitten ihan riittävässä määrin.